Korjaa asentosi mukavaksi, niin että tunnet itsesi sopivan rentoutuneeksi, mutta samalla valppaaksi. Voit lempeästi pehmentää otsaa ja hetken katsella ympärilläsi. Kun tuntuu hyvälle, voit lempeästi sulkea silmäsi, jos se tuntuu sinusta mukavalle. Rentouta myös leuka, kaulan ja niskan seutu. Kuulostele, miltä keho tänään tuntuu. Voit rauhassa sitten siirtää huomiosi hengitykseesi. Hengitä rauhallisesti sisään ja pidennä hieman ulos hengitystäsi. Voit korostuneesti puhaltaa kaiken ilman suun kautta ulos, kuin päästään samalla irti kaikesta, mitä tarvitset tähän hetkeen juuri nyt. Huomioi hengitystä ensin vatsan, sitten rinnan ja sierainten seudulla. Miltä ilmavirta tuntuu kehossasi? Saatat tuntea vatsan laajenevan ja supistuvan, rinnan kohoavan ja laskevan. Tutki, miltä tuntuu ilmavirta nenän seudulla. Hengitä rauhallisesti sisään ja ulos. Voit nyt antaa hengityksen ottaa sen luonnollisen rytmin ja seurata nyt hengitystä hetken hiljaisuudessa. Jos huomiosi karkaa ajatuksiin, niin voit palauttaa huomiosi lepäämään takaisin hengityksen aalloille. Tuo huomiosi sitten lempeästi kehosi tuntemuksiin. Tunne koko kehosi hengittämässä. Voit huomata ja tuntea kaikki tuntemukset hyväksyvästi ja lempeydellä. Saatat tulla tietoiseksi myös ajatuksista ja tunteista. Huomaa ne vain arvostelematta ja takertumatta niihin millään tavoin. Vie uteliaasti huomio jalkapohjiin. Tunnustele, miltä jalkapohjissasi tuntuu juuri nyt. Anna sitten huomiosi siirtyä sääriin. Miltä tuntuu polvissasi? Entä reisissäsi? Tuo tietoisuutesi lempeästi pakaroiden kautta alaselän alueelle
ja anna sen nousta selkärankaa pitkin ylöspäin niskaan saakka. Ohjaa sitten huomiosi vatsan seudulle. Miltä hengitys tuntuu pallean alueella? Entä rintakehän? Tunnustele, miten rintakehä nousee ja laskee. Jos ajatuksesi alkavat vaeltaa, voit lempeästi palauttaa huomiosi takaisin rintakehän alueelle. Vie sitten huomiosi lempeästi sormenpäihin, kämmeniin, ranteisiin ja nosta sieltä lempeästi hidastellen ylöspäin kohti kyynärvartta, kyynärpäähän ja olkavarta pitkin hartioihin saakka. Tuo tietoisuutesi kaulan ja pään alueelle, rentouttaen kaikki kasvojen lihakset ja edeten aina päälaelle saakka. Laajenna vielä lopuksi tietoisuuden tunne koko kehosi päästä varpaisiin ja sormenpäihin saakka. Tunne ääriviivasi ja koko kehosi hengittämässä. Käännä katseesi nyt hetkeksi sisäänpäin. Huomaa kehon tuntemukset, mielesi ajatukset ja tunteet. Aisti kaikin aistein, tunne koko kehosi hengittämässä. Mitä näet? Tunne koko kehon liike sisään ja ulos hengityksellä. Saatat huomata erilaisia tunteita. Ehkä iloa, rauhaa, pelkoa, jännitystä tai jotain ihan muuta. Nimeä nuo tunteet ja anna niiden sitten mennä menojaan. Kuuntele rauhassa, mitä asioita mieleen nousee. Kuuntele tarkasti, mitä sinulla on sinulle kerrottavana.
voisinko ehkä sallia kaiken sellaisenaan tässä hetkessä. Asennoituen asioihin kuunnellen ja tutkien, itsemyötätuntoisesti, hyväksyvästi ja äärimmäisellä lempeydellä. Tutki myös, missä kohtaa kehoa voit tuntea aistimuksia. Voit tutkia kehosikin tunteita lempeydellä. Jos mieleesi nousee oivalluksia, positiivisia ajatuksia tai tunteita, voisitko ottaa niistä jotain mukaasi? Jos taas huomasit vaikeita tunteita, voit lohduttaa itseäsi lempeydellä tuoden vaikkapa kätesi rinnan päälle tai pitämällä itseäsi kädestä. Voit ehkä todeta, nyt on näin, ja huomata, että et ole tämä tunne. Tunteita tulee ja tunteita menee. Siirrä lopuksi huomiosi sisäisestä äänestäsi vielä sinua ympäröiviin ääniin. Ääniin, mitä kuulet ympärilläsi. Anna huomiosi vain levätä äänimaisemassa. Kellon ääni on merkki siitä, että harjoituksesi on päättynyt. Ota muutama rauhallinen syvä hengitys ja kiitä itseäsi harjoituksesta ja siitä, että annoit itsellesi tämän tauon.